ja älä osaa puhua. Ei oo enää käyttämätön. On kuva on vain malli. On kuva on vain malli. Se on ollut sinun päällä, niin ei ole enää käyttämätön. Käyttämätön. Antette vertaapa myyntikuvia ja myyjä kuvia ja sano onko sama ihminen. Myytävänä ovat leggingsit, ei kuvassa oleva henkilö. Kuva vain osoittaa ostajalle miltä leggingsit näyttävät kun henkilö käyttää niitä. On! Kuva on vain malli. On! Kuva on vain malli. Ihan sama kuka kuvassa on kun ne on päällä ollut, niin ei ole enää käyttämättömät, et silti ymmärrä. Lähin käyttämät leggingsit eivät ole sitä mitä myydään. Myytävät tuotteet ovat edelleen paketissa, eikä niitä ole koskaan avattu. Koskaan avattu. Kerran kun ne on päällä ollut, niin ei ole enää käyttämättömät. Kuva on vain malli. Jos sä katot myyjiä, niin kuvan daami ei vastaa kyllä myyjää. Kuitenkin jonkun päällä on ollut mainoskuvia, you know. Eikö sä nyt hippaa? Kuvat on netistä kaapattuja. On! Kuva on vain malli. Ei myyjä on pitänyt päällä, niin vaan joku mainos tyttö-leasing sivuilta. On! Kuva on vain malli. Tiedän, ettei myyjä on pitänyt päällä, mutta kun on joku päällä ollut ennen myyntiä, ei! Kuva on vain malli. Voi pyhä yksinkertaisuus! On! Kuva on vain malli. Pyhä yksinkertaisuus! On! Kuva on vain malli.